taas mennään kuvailemaan, koska eilen oli pakkasta ja satoi lunta. Ja tänään sitä lunta on sitten vähän joka paikassa. Ja puut ovat kauniissa kuurassa. Ja se on oikeastaan se syy, miksi lähdettiin kuvailemaan. Toinen syy on se, että... Toinen syy on se, että minulla tuli tuossa uusi 35 mm linssi, joka on erinomainen linssi tuommoiseen maisemakuvaukseen myös. Ja lähdetään testaamaan sitä, että onko siitä mihinkään vai tuliko ostettua huono linssi. Se on semmonen manuaalitarkenteinen Samyang 35 mm. Niistä se uudempi versio, joka joskaan ei kauhean uusi sekään. Nyt ihan tarkkaan muista mikä vuosimalli. Mutta lähdetään sitä testailemaan, miten se toimii. Manuaalitarkennus ei sinällään haittaa tuolla luonnossa, kun on niin kohteet ei niin varsinkin maisemakuvissa, niin sille ei oikeastaan mitään tarvetta sillä automaattitarkennuksella. Jees. Mutta koska meillä on niin pakkasta ja tänään on luvattu, että tuossa parin tunnin päästä alkaa olla lähellä nollaa, nyt on -8, oikein miellyttävä keli. Ei tuule juurikaan, mutta puut on kuurassa. Lähdetään hakemaan semmoista puukuurakuvaa. Kuulostaa hyvältä, eikö? Ja haluan siihen vastapainoksi vähän jotakin sellaista niinku raskaampaa elementtiä. Sitten olisi kiva, että sitä usvaa olisi ilmassa, joten etsitään täältä Kotkasta paikka, jossa on virtaavaa vettä. Ei kauhean vaikea rasti, koska täällä Kymijoen aarojen välissä, kun asustelee, niin täällä varmasti löytyy semmoinen paikka. Ja sitten, että sieltä vastarannalta tai siitä läheltä löytyy sitten semmoisia kuuraisia puita, havupuita tai koivupuita tai mitä vaan. Kaikki on tosi nättejä tällä kelillä. Ja tosiaan, niin lähdetään hakemaan semmoista jokimaisemaa, kuuraista, usvaista. Aurinko on noussut jo tuossa puolella. Puoli 9 aikaa ja mitä kello on nyt? 11:30, eli uskon, että valoa riittää, vaikka taas on tämmönen ihan täys pilvi, mutta sieltä puuttuu sitten ne kovat varjot, tekee tästä asiasta niin kuin helpompaa kuvaajalle. Ja putkikin pääsee vähän helpommalla testillä, ei kromaattista väripoikkia mainitaan, niin paljon pitäisi tulla. Mutta katsellaan. Jännitysmomentteja tälle päivälle tosiaan kuvien onnistumisen lisäksi on se, että miten tämä minun kuvausassistentti suoriutuu tehtävästä. Jälkikasvu lähti auttamaan. Sano kaikille moi. Moi. No niin, hyvä. Nyt olet esittäytynyt. Semmonen toinen jännitysmomentti. Niitä on varmaan kyllä aika monta vielä, mutta toki kun eilen satoi aika paljon lunta ja täällä on sitten tietysti ansiokkaasti auratumiehet ja naiset tehneet hommia, niin nyt on tietysti vähän jännittää, että se paikka, minkä ajattelin, että mennään ottamaan niitä kuvia, niin näinköhän sinne pääsee autolla, mutta katsotaan. Se selviää kohta. Lupaavalta näyttää. Kyllä on nättiä, ja niin se on.
arvelinkin, niin siellä on se parkkipaikka aika lailla auraamatta. Täytyy kyllä hattua nostaa, että tämä tie on näin hyvässä kunnossa. Kyllä siinä on saanut taas aurakuljettaja tehdä parasta. Se tiessä ei ole niinku mitään. Ihan ymmärrettävää, että se parkkipaikka nyt ei ole ihan ykkösprioriteetti. Oltaan jossain hauto johonkin jätettyä sellainen turvalliseen paikkaan, niin pääsee ottaa valokuvia tuosta kaupasta. Tästä ei katso, tuossa näkyy tuota Usvaa ja sitten tässä on tämmönen kaunis kuva. Täällä vaan pitäisi katsoa aika tarkkaan mihin astuu. Tässä kohtaa uskaltaa ottaa linssisuojauksen pois. Katsotaan vähän. Asetukset kohdillaan. Voisi lähteä tuommoisella 8 aukolla liikenteeseen. Sinälläänhän täällä pystyy 1.4 pienin aukko lukkuta. Suurin aukko, niin minkälaista? Jos tarkentaisi tuohon puuhun, niin saa siitä sitten kivän kehyksen. Etäisyys on noin 3 metriä. Vaikka tämä on manuaalitarkenteinen linssi, niin kuitenkin etsimässä näkyy se tarkennuspiste noissa Nikonin kameroissa. Niin se kyllä keskustelee tuon rungon kanssa, mutta on vaan käsipelillä säädettävä. Nyt on tarkennus tehty ja sitten vaan vähän. Mut sinällään kuvan ottaminen on helppoa, koska ei tarvi vähän voi jatkuttaa valotusäädettä. Saadaan toinen vielä tuossa. Kuvan ottaminen on helppoa, koska ei tarvi sen tarkennuksen kanssa täällä olla. Aiku tulee hieno. Vielä otetaan vähän pois sitä. Aina tulee zoomattua tuohon puuhun, vaikka ei ole mitään syytä sen, kun vaan napsi menee. Tällä täydän kennokameralla tämä 35 mm antaa kyllä tosi nätin kehyksen tähän näin. Rajaukset. Ei tarvii varmaan, eikä kannatakaan lähteä kroppailla hirveästi. Yksi helma synti vaan, että saadaan tuo horisontti suoraan. Tuo on semmoinen. Voiko minulla olla helma syntejä? Miksei? Miksei voisi? Katsotaan vähän minkälaista. Sieltä syntyi. Kato konnetti. Histogrammikin sanoo, että ihan hyvin mennään. Vähän saa niinku ylivalottaa tuon kameran oman valotusmittarin mukaan, koska tässä on lunta niin paljon, niin se tuppaa aina vähän sitten kameraa hämään. Oikein hyvä, otetaan seuraava kohta. Täällä kanssa varovaisuus. Juu. Jos tippun jokeen, niin vois lopettaa kuvaamisen. Katoppa näitä. On nättiä. Wow. Seuraavaksi sitten otan vielä tonne suuntaan. Katon, jos saa mun puun otset siihen sellainen kivasti kehystämään. Ja sitten seuraavaksi niin tonne suuntaan. Tuolla sitä Usvaa ja kaikkea, mitä tultiin hakemaan. No. Tässä on varmaan ihan ok paikka. Oikeastaan pidemmälle ei kannata lähteä tällä varustuksella. Ja nyt tarkennan tuohon ensimmäiseen puurunkoon. Se on vielä suurin piirtein kolmannes. Kolmanneksi säännöllä. Ja se nyt tässä näin, niin tarkennan tuohon puurunkoon. Ja saan nuo oksat ikään kuin tuosta kaartamaan siihen kuvaan. Ja sitten saan vielä jotain jokeekin esille. Ei tuossa ole muuta kuin yksi ruma oksa, mutta sehän meidän fotosopaa tapuu. Se on niitä tämmöisen lyhkäisen testin jälkeen sanottavaa. Tuo on tosi hyvä tuntuma tuosta tarkennusten kanssa. Ei ole niinku
Mikä päivä? Vähän yläviistä. Tähän vielä. Aloitus. Voisin ehkä kokeilla. No en tiedä. No nyt iso 200. Ei se haittaa vaikka laittaa 400. Niitä nyt liikaa tätä valoa. Kyllä. Sormet jääty. Kyllä on hienoa. Näistä tietokoneella kannattaa tietysti katsoa. Hyvä. Pari kuvaa ja sitten ollaankin kotimatkalle lähössä. Kyllä ainakin sään puolesta niin just on sellaista niin kuin lähdettiin hakemaankin. Ja tosiaan toinen tavoite oli testata tätä 35 millistä manuaalitarkenteista, mutta kuitenkin aukkoa pystyy sähköisesti säätämään. Eli täällä on äärimmäisen helppo kuvata, kun ei tarvitse sitä tarkennusta miettiä, kun sen kerralla säätää kohilleen ja sitten suurin piirtein samalla etäisyydellä ottaa nämä kuvat, niin ei sen kun rapsii vaan menemään, tarvii yhtään mitään sen kun tästä vaan naksuttelee menemään. Ollaan siis Kotkan Siikakoskella ja täällä on just sellaista niin kuin toivoinkin. Ja sääennuste lupasi, että tuossa tunnin päästä rupee satamaan lunta, eli eiköhän me lähdetä sulattelemaan sormia kotiin. Paleltaako? Vähän. Mutta vaan sormia? Joo. Joo. Hanskat kädessä ei voi kuvata. Hanskat kädessä voi valokuvata, mutta ei videokuvata. Onko se reilua? No ei. Jees. No, lähdetään katselemaan, miltä ne näyttää, niin vähän isommalla näytöllä. Vähän joutuu leikkiä tänä aamuna. No niin. Eli kotiin ja kohti ja laitetaan kuvat Lightroomiin ja katsotaan, että miten hyvin ne onnistui. Että olosuhteet oli oikein suosiolliset just sellaisten kuvien ottamiselle, mitä lähdettiin hakemaan. En mä tiedä. Katsotaan, tuliko miten laadukkaita niistä sitten. Että sehän se oikeastaan sitten ratkaisee pelin, että jos se on semmoista suuhrua, niin ei sitä sitten mitään. Mutta nyt ainakin kameran takaa katsoltuna kuvat näytti oikein hyvältä. Ylivalottaa täytyy talvella aina. Ihan normisetti. Noin niin kuin kameran valotusmittarin mukaan, jos katsoo, niin se ei ihan ole hyvä. Ja mitäs muuta meillä jäi mieleen tästä reissusta? Lunta on, kuuraa oli ja ehitti ennen lumisateen alkua, että nyt pitäisi kohtuullita luntasateelle säännösten mukaan. Nyt oli oikein hyvä hetki. Niin ja nähtiin koskikara. Sekin oli ihan kiva. Kiva lintu. Jees. Eipä siinä. Lähdetään katselemaan, miltä ne kuvat sitten näyttää. Noni, nyt on kuvat laitettu koneelle ja täältä niitä vielä esikatselukuvia Lightroomi rakentaa, koska on halunnut, että se tekee niistä aina yhden suhden yhteen. Ja 59 kuvaa nyt saatiin tässä napsittua. No, tietysti lähdettiin hakemaan sitä maisemakuvaa tuosta nyt esimerkkinä, vaikka tämä alkupuolella kuvattu, niin näyttää jo ihan noin niin kuin raakatiedoston muodossa, niin näyttää oikein lupaavalta, että tästä on varmaan tosi nätti, kun vähän editoijaa tätä. Näistä on develop-puolelle. Minkälainen pehmennys tuohon tulee sitten, että aukko on kuitenkin se 1.4 ja ihan siistin näköistä pokehia sinne rakentuu. Jees. Mutta katsellaan vielä lopuksi nämä kuvat sitten editoituna, että minäpä rupean tässä editointipuuhiin ja sitten otetaan semmoinen pieni kuvapotpuri tuohon loppuun. Kiitti, moi!